Hello ja tervetuloa Instagramin pariin, videosarjaan, jossa me pureudutaan ihmisten Instagram-tileihin ja niiden sisältöön ja sen tasoon. Vierelläni hyvä ystävä graafikko Svenari, mies joka tietää kaiken sinisen värin hyödyntämistä feedissä. Ja taas vieressäni The Manninen, no kyllä te tiedätte. Se on minä, kyllä te tiedätte. Tässä kävi nyt sillä tavalla, että niin kuin viimeksi sanoin, me tehtiin Nikokaa tämmönen Instagram-sarja. Ja koska me ei tiedetty, että onko tästä aiheesta, Instagramista, ihmisten tileistä, se mistä me aina jutellaan, että onko siitä videoksi, niin me demotettiin se. Tehtiin tämmönen Hollywood-tyyppinen pilotti. Kuvattiin se, näytettiin meidän kavereille, kysyttiin mitä pitäisi tehdä toisin. Suurin juttu oli se, että tää tila, missä mä nyttenkin oon, mun yksiöni keittiö on huono. Me tehtiin se paremmin, niin kuin sä näet sen tossa, mutta kun mä katsoin tota sisältöä, niin se on feikkiä. Se ei ole enää hyvää sen takia, että me ollaan kerran sanottu se kaikki tuossa pilotissa. Mutta se on siis sisällöllisesti paljon parempi, joten jos se setappi sua häiritsee, älä pelkää, ensi jaksossa se on jo kunnossa, kaiken muun palautteen pistä tohon alle, nauti videosta. Siis ensimmäisen jakson aihe, itsemestari Cheek Official ja hänen Instagram-tilinsä, joka itse asiassa ei ole enää Cheek Official, koska sehän vaihtui viime. Aivan, itse asiassa tarkistetaanpas tämänhetkinen tilanne, eli siis Jane Tiihosen tiliä. Jos me olisi kuvattu tää 3 päivää, se olisi ollut JHT81. Kyllä. Viikkosi Cheek Official. Voi olla, että kun jakso tulee pihalle, niin se on jotain muuta. Eli me ei voida julkaista tätä ehkä. Cheekia tuskin tarvitsee sen kummemmin esitellä. Kyseessä on yksi Suomen lähihistorian menestyneempiä muusikoita. Ja Instagramissakin ihan solidia tekemistä. Ja kuuluu ihan tähän niinku Suomen top Instagram-jengiä, että 323 000 seuraajaa. Profiilikuvana, itse asiassa jopa pienoinen pettymys, mutta tää Game of Thrones hevoskuva, ikoninen kuva. Mutta se on edelleen Cheekin profiilikuvana. Siis täytyy sanoa, että niinku mun mielestä pikkusen ei oikein palvele profiilikuvassa. Et mä just arvuttelin tossa, että onko se Jon Snow vai mestari sen kuvassa. Ja okei, toi on tunnistettava kuva ja sitä kautta sitten tunnistettava Cheekki, mutta se on viime syksyn kuva. Kyllä. Mun mielestä se ei ole niinku enää relevantti kuva. Se on niinku sitä vanhaa elämää. Nyt pitäisi ottaa askel eteenpäin. Kyllä mä vaihtaisin tohon jotain selkeämpää. Eikä se sitten on se kokoomuksen vaalikuva. Keväällä kun saadaan posterit tulos. Tämähän on niinku aika pitkälti mainoslotti hänelle itselleen yllättäen. Tulee tosi paljon niinku promosettiä ja niinku kuvia keikoilta. Mutta toi on just se, mitä mä itekin miettinyt, että kuitenkin Jarre on itekin sanonut, että Cheekki on hahmo. Ja jos toi on ollut Cheek Official Instagram-tili tähän päivään saakka, niin siellä ei oikeastaan ole kuin musiikkiin ja siihen high lifeen liittyviä asioita. Et ainut semmonen niinku vapaa-ajan kuva oli just jostain Välimeren rannikolta häistä viime kesältä kuluneen vuoden aikana. Ja muuten, jos oli vähänkään leikkisempi kuva, niin sit se oli joku Vain-elämää promo. Tai sitten Lukas Leoni, hänen suojattiin se tämmönen niinku mainospuheenvuoro. Ja niinku ylipäätään, että henkilökuvia tosi paljon, mut on niin komea ukkokin kyllä, että helppo ottaa kuvia. Mäkin jotenkin ajattelin, että jos joku olisi kysynyt ilman, että siihen niinku paneutuu, niin mä olisin sanonut, että siellä on vaan niinku ammattilaiset ottamia kuvia. Mut siellähän on oikeesti muutama tosi roskanenkin mobiilikuva. On sinne niinku sekaan. Et sit jos on niinku, tarvitsee Lukas Leonin talk show kuvaa tai että on kaverien kanssa grillijuhlat, niin ne vois ihan hyvin olla tilaisuuksia, jos sais niinku palkattu ammattikuvaa. Ja se on sit ihan Cheekki meistä. Kaikilta niinku Cheekin promoomisen ja promokuvan seasta. Niin siellä on yksi kuva, missä hän makaa nojatuolilla otuksen kanssa. Mobiilikuva, keskinkertainen kotikuva. Ja se mikä tossa on mielenkiintoista on se, että toi on Cheekin yksi tykättyimpiä kuvia. Jos sillä on 30 000 laikkia kuvassa perusarvoisesti. Niin tossa on 44 000 ja ei edes mitään tekstiä. Niin mun mielestä toi on nimenomaan se, mikä kertoo sen, että ihmiset haluaisi nähdä Jarren elämää. Koska se on aika kyllästytetty ja tylsyyteen asti nyt sitä Cheekkiä. Kyllä. Ja niin toi on just nimenomaan sitä vaihtelua, se niinku normaali puoli siitä elämästä. Se kiinnostaa ihmisiä. Jos miettii tekstiä ja vuorovaikutusta, niin Cheekillähän niinku on totta kai toi tili myös faniensa takia ja semmonen, että fanit pääsee kommunikoimaan. Mut jos katsoo vaikka niinku kulunutta puolivuotista ja vuotta, että mistä se niinku kirjoittaa noissa, niin ensinnäkin yksi, tää on henkilökohtainen juttu ja tää pitää tosi paljon, mut hän on niitä ihmisiä, jotka pistää sanan ja emojin väliin pisteen. Piste, kyllä. Mun mielestä sä et tee sitä. Se on piste, emoji on piste. Emoji on piste, se on se niinku lauseen jakaja. Ja mulla tuli semmonen fiilis vähän, että en tiedä. Onko siellä niinku joku taustalla tekemässä sitä Instagramia, koska
musta siellä on niinku kahdenlaisia tekstejä. Siellä on promotekstejä ja sitten on niinku, just esimerkkinä Kreikka-kuvassa, kun hän oli venyttämässä selkää. Et niinku hän kuvittelisi, että Jare on tehnyt tämän lomaeditin ja niinku sitten ehkä siellä on taustajoukot, jotka päivittää näitä, en tiedä. Niin huomaa sen, että se on semmoinen informatiivinen, ei hirveästi emoja ja niinku, että se on aika semmoista bulkkia tekstiä. No tästä päästään niinku luonnollisena aasinsiltana sitten noihin kaupallisiin yhteistöihin, joita varmasti niinku moni puolais, että ne pääsis Cheekin niinku kaupallisiin yhteistöihin, mutta käytännössä niitä ei ollut. Mä just mietin että onkohan se siitä niinku rahasta kiinni vai onko se niinku, että ei ole tullut sit tarjouksia semmoinen niinku tyyliuskolliseen. Että ei oo esimerkiksi Bemari laittanut Armani tai jotain tällaista. Että niinku, onko se niinku se raha-asia vai onko se sitten brändijuttu niinku enemmän. Ja ehkä myös se, että Cheek itsessään on yksi brändätyimpiä juttuja, joten sinne ei ole tilaa muille brändeille, koska sitä brändiähän oltiin valmiita rikkomaan, että sieltä löytyy sekä Energy Loop että Yle X silloin, kun he on jakanut jonkun sisällön, joka edesauttaa Cheekin omaa brändiä, joka oli niinku vuoden faniryhmä, 3 kertaa Suomen soitetuin artisti ja sitten oli striimatuin biisi Enkelit. Ja silloin niin tälleen niinku vahinkokaupallisen yhteistyönä pääsee ne kaupallisetkin toimijat tai niinku saa semmosen niinku mainospaikan siellä. Niitä mahdollistajat tavallaan, niinku, että se on automaattinen, niinku orgaaninen. Eli jos Bemari tekis semmosen uutisen, että Cheek on Suomen paras Bemari-kuski, niin luultavasti silloin sillä Bemari sais ilman rahaa paikkansa tilille. Mä löysin yhden siis yhteistyöjutun tuolta. Ai joo. Hän oli ollut vuosi sitten about, niin kiusaamista vastaan tehnyt kamppikseen. Eli jälleen kerran. Ihan, siis tää on hyvä juttu Cheekille, koska tässähän ei oo menty rahalla. Ei, vaan niinku uskon, että hän pystyy samaistumaan näihin. Hän on niinku aito tyyppi tekemään sitä kamppista niinku siihen. Storeja ja highlightsejahan tuolla ei niinku oo. Ei. Mut Cheek on yksi niitä muusikoita, jotka on niinku ollut ensimmäisiä, no ei ensimmäisiä, mut aina kun Cheek julkaisi biisin, niin silloin oli Instagram Live. Sehän niinku on silleen, että silloin se avaa taas promokäytössä. Kyllä. Niinku sen. Ja ehkä mä aloin miettiä sitä, että minkä takia sille ei oo storeja. On just se, että stillikuvissa on paljon helpompi pitää kulissia ja hahmoa ja brändiä yllä. Niin, että siinä story on kuitenkin semmonen niinku aika arkipaino. Tai semmonen niinku, että nopeasti ja välitön. Niin, siis semmoinen, että se ei tarvitse nähdä efforttia ihan kauheasti. Ja se ei ehkä sovi siihen tyyliin, että siihen ei ole nähty vaivaa tavallaan, että mitä tulee ulos. Ja niin, se on vähän kuitenkin kertakäyttöinen. Okei, highlightit on olemassa. Mutta sekin on vähän semmoinen ehkä halpa. Niin, Cheek-elämässä ei ole mitään halpaa kertakäyttöistä. Ei, tai mitään ei harkittu. Niin. Ehkä loppukaneettina, että millaisen kuvan nyt Cheek niin antaa itsestään täällä tilillä. Niin kaikessa tässähän nyt mennään siinä ympärissä, että se on siis jopa niinku pelottavan puhtaasti promo- ja mainospaikka Cheek Officialille. Siellä on nyt tullut 6 marmorilaattaa, puhdas pöytä. Ja miettikää paljon muuten oikeesti varmaan vitu, että hänen 1000 Instagram-kuva oli yksi noista merkityksettömistä. Ja siis itteni henkilökohtaisesti raivostuttaa tommoset monigridi-kuvat. Niinku feediin kun ne tulee, niin sit siinä ei ole mitään järkeä. Mä en halua liikaa mennä niinku kattoo hänen throwback-kuvia, koska ne on aika karmeata kavaa. Ihan jo toi feedi. Siinä vaiheessa kun 2015 Instagrami vasta vapautti neliökuvat, niin toi Cheekin feedi menee pilalle vuodessa 2014, koska hänellä on tosi paljon näitä niinku valkoisella palkitettuja kuvia keikoilta, jotka mahdollistaa sen 16:9 kuvan ja samalla niinku tuhoaa sen feedin. Ja ylipäätänsä se mitä toi Cheekin tili oli tuolla niinku 4 vuotta sitten ja aikaisemmin, niin se on roskaa. Se on niinku, ja sitä nyt ei pidäkään sit arvioida välttämättä sillä silmällä, että se olisi ihan paskaa, koska se oli vaan sitä, mitä aika silloin oli. Ei silloin ollut Instagramia, ei siis viime viikollakaan, nämä tosi uusi juttu. Palvelun siis Instagramin käyttö on muuttunut niin paljon. Ei sinne voi enää julkaista mitään kuvaa ilman, että sä otat sen kalliilla kameralla ja käytät koneella ja puhelimella vielä vikat editit. Tai voit ottaa, mutta jos sä käytät sitä näin mainos- ja promo- ja brändi sitä, niin silloin se pitää olla niinku suunnitellumpaa. Effortless shit. Tää on puhelimella kuvattu video, missä siis ilmeisesti Jare... Ei se kyllä Jare ole, mutta joku juoksee tässä video. Niinku,
Eikö se ole Jare? Onko se? Ei On se Jare. Okei. Se on Jare. Tää on aika out of context niin sanotusti, että tässä ei niinku kerrota, että mikä homma. Et ehkä tästä on niinku ollut storyin liitännäinen, mutta siis tää on aivan niinku promokuvien keskellä yksi tällainen irrallinen video. Ollaanko me valmiita antaa loppuarvosana Cheekin Instagram-tilille? Ollaan. Kun mä lähdin miettimään tätä tiliä, mä lähdin miettimään Cheekia aamuna, mä ajattelin, että nyt tulee niinku pelkkää kovaa kamaa. Tän kun pilkko palasiksi ja tajus sen, että miten häpeilemätön brändisisällöllinen juttu tää on, siltikin, että sielläkin seassa sit on välillä niitä hairahduksia, jotka ei ole johdonmukaisia. Että siellä ei ole yhtenäisyyttä, vaikka yrittää olla yhtenäisyyttä. Niin, annan 7. Mä olisin lähtenyt jopa 6 ehkä, 6,5. Niin. Tässä on Instagramin ensimmäinen jakso. Ensi kerralla arvioidaan jonkun toisen Instagramin ja jos on joku mielessä, niin voi laittaa tietysti tuohon alas kommentteihin, että kenen kuvaa haluaisi nähdä. Siis kommentoikaa meitä, helpottakaa vähän tätä meidänkin työtä. Ja muistakaa, että Instagramia ei pidä ottaa liian vakavasti, mutta sen voi myös purkaa tosi pieniin palveluihin. Sen voi. Jos haluu. Ja helppohan tässä on huudella, kun oma fiidi on täydellinen. Nähdään ensi kerralla.